きましょう。Hei, tuolla toi tämä... Tuo, molemmat kättele. Molemmat kädet kättele symboli. Tervetuloa äänet tätä kahvien. Ei kai haittaa. Nää nyt katuu helposti tarvi kikkara. Kikkalla paljon. ここまで。Kerätkää kuliket nopeasti, niin kuin hävii. Hyvä, kun mä lähdin tätä battleshipista vaan pois. Mä en nyt mennyt tänne. Hyvin hyppäs pöydän. Niin mä en mennyt tänne mihin tämä päätehtävä ohjas. Niin, sääm. Aha. Nyt tämä kaveri. Haken. No, tänne piti mennä.
Looks like this is the fatal hangar. It sounds like a way out here. Mi. Mitähän tuo tarkoittaa toi mi? Onko se vähän silleen mi, vai niinku mi? Here it's locked. No way to open. And then Poppin probably not able to break through this. But we're so close. Rex, take a look over there. Who does call that switch to open it? We don't have many options, but try. If it does open the door, we will surely be able to escape through the hangar. Then what were we waiting for? Me kyllä karattiin. Me kyllä päästiin pois. Eli sitä reittiä, mitä kautta tultiin. Looks like we have to leave this room or now and find my way up there. Noniin. Plane. Niin paljon laatikot. Haluaisin tuhota nämä. Au. Eikö joo nyt mulla avaa? Niin tietysti. Ei vähän. Ei vähän. Randomita pyörii täällä. Ei sen väliä. Varmaan tota... Varmaan tota jostain tuolta. Hei! Jäbä! Jäbä hei! Break. Mitä pitääkää siinä hyvää kahvipausseja ei tässä. No. Hyvät kahvipausit. Ah, terve. Äläpäs mene. Nynnerö. やらせるかよ。
ない。Shellihuoneet. Niin tästä joo. Huddle command. Kiitoksia. Aukua pidellään sillä. Onko se työn teos? Lukee jotain papereita sinne. Pidäs tää! Oi vittu, tommonenkin on tossa. Kukkuu. Pääsee ylös.
Tarvii level 2. Opiskella siellä. Partimittari kyllä kuluu nopeasti. Ei pääse käyttämään Chain Attack. Vai onko se Chain Attack tässä? Onko? Sitähän tiedän. Mitäs sotasuunnitelma täällä? Täällä on tää pohjapiirustus. Kai. Ai mitä pyrin? Tää on kyllä iso. Sitä ei ole laskettu. Päivää. Eikö tässä voi tehdä yllätys hyökkäyksessä? Tämän jälkeen menee ennen varmaan tulee hyvät levelit. Hyvää. Oho. Siellä on. このまま気を引き締めていくのか。
Nää oli tässä vieressä, eikä tajunnut mitti. Väkki hyökkäys. Ah, päästin tänne, joo. Ui vittu, se luki. Mitäs tää? Ui vittu. Paljon lääni tässä battlesipissä. Täällä. Nyt taidetaan olla oikeasti. See that I can floating over there indicates the location of heart to heart talk. Heart to the hearts are important events that let your party members grow closer together as friends. You run into eyes all over the all rest, so it's good idea to check them out as you encounter them. So with heart to heart, you need to have the right people present in your party. At the right time of the day, you can find conditions of pay, by accessing the icon. The more heart to hearts you feel, the bond of trust and affinity between you and your blade will deepen. The deep, yeah. Noin, shortcut. Huomen. Päivää. Päivää. Hyvää päivää. Miten teillä menee tämä päivärutiini? Hyvää päivää. Tää on 70 olemaan helppoa. No, tää saatiin suoraan. Ilon vaatimuksen. じゃないんだよ。詳しくは知らないけど、そうみたいだ。
すごいもん。トラも見てみたいもん。もう見られる機会もなさそうだけどな。いいや。ゴモモ。あ、まあまあ。スペルビア帝国の最新技術の結晶も。一般人は中に入らせてもらうことさえできないも。最新技術って言ったってサルベージした技術を利用してるだけだろ。いや、独自の改良を加えて使ってるみたいだ。ほら、ここに埋め込まれた機械だって元がわからないくらいいじくられてるしさ。それはアルスの神経へ信号を伝達するための制御番号。ここからアルスのあちこちにケーブルを取り付けて情報別に信号の制御を行ってるも。すごいじゃないか。このケーブルだって従来のものよりも伝達速度は 2.4 倍、容量に関しては12倍も。他の国で使っているようなものとはレベルが違うも。じゃあこれを小型アルス船に乗せたらものすごい効率が上がるな。え、へん、その通りも。なんか二人ですごく盛り上がってるけど、私、ハナはどう思う？Oletko ollut poppiseen? Niin jos vastaa oikein, se on parempi. Saa sitten nostettua luottamusta. Nämä ilmestyi tänne uudestaan. Mihin sinä menet? Tänne saatana. Taktisesti yritti seinän lävite ampua. Vintuas.
Saisiko mun tutkia näitä vai mennä eteenpäin vai? Varmaan edetään sitten. Edetään tarinassa varmaan pääsee sitten näin. Pääsee näitä sitten paremmin tutkimaan. Ei kun niin joo, nyt me päästään tänne. Me oltiin tuolla yläpuolella. テロリストを捕らえたという実績、取り逃がした汚点になってしまうのは困るな。水玉色のコアクリスタル、お前は天の聖杯。忌々しいけど、メレフの読み通りだったというわけね。ホムラのことを知っている？お前もホムラを狙っているのか？ラッパク。お前も？当たり前でしょう。天の聖杯、その力は空を裂き大地を割る。アルスト史上最強なブレイド。聖杯を求めない者はその価値を知らない愚者のみ。そして私は愚者ではない。だから私は聖杯を手に入れる。完璧なサンダーランパイア。最後は論理が飛躍してますもん。おあいにく、私もホムラもあんたの手柄になんかならないよ。テロリストの分際で生意気ね。行くぞ、ホムラ。はい。ほら。ほらほら。もはや、あなたたちに勝ち目などないわね。No, we got ourselves a decent sized party. It's worth knowing how to deal with Akra. I dare say you already know this, but file a driver, it's been attacked by an enemy. Don't be marked with red ring. We call this Acro marker. The wedge on the marker point target the enemy or enemies. Now in the direction you've been attacked from. Acro's measure of enemy's aggression toward the drivers they're fighting. The more viciously you attack an enemy, the more it want to attack you back. Growing aggro is dangerous for heroes. Since they'll have low HP, they're more likely to be incapacitated by attacks. Make sure to keep near aggro low. No mä oon DPS, joten Toran pitäis hoitaa se aggro. Drivers that have defense-oriented classes are better. Equipped to drive aggro and absorb enemy attacks. So right now, better for Tora to have the most aggro. Drivers with fighter type classes are ones that focus on dealing damage on enemy. That wreck so make him mainstay of your offense. Here's the cheat sheet. Defenders take the hit. Healers heal the defenders, and fighters hurt the enemy. Perus MMO-meenikki. Well now, you know about aggro, the driver class. That's two things to keep in mind while you give in Dark Hole what for. いいじゃん、ブルー。大丈夫だ、まだいけるよ。このまま気を
Now that you got three people on your team, I give a quick primer on the healing effects of blade combos. Take a look indicators. Arrow is pointing to this show the various healing effects that can be applied if you execute stake 3 blade comp. The final special you use in the blade comp will determine which healing effects is inflicted, depending on the combo route. Once inflicted, a healing effect will continue until it gets overwritten by another seal. Regardless of type healing your enemy, but at you at massive advance, you shall go all out to try and hit home with that 3 blade combo. However, there's one drawback to be aware of when you hit enemy with stage 3 blade combo. The accurate resistance that combo element. When this happens, an orb signaling that resistance will appear around the enemy. These are called element orbs. Oh. Ay, ay. Ah. Attack on enemy with same element as the orb and you do greatly reduce damage. Same element. That means using the same combo, road repeatedly will deal much less damage. So when you use blade combos, you should experiment with different routes. Mikäs route tähän sitten on parhaan? No puheäänet on niin hiljassa. Vai onko se vika on minussa? Humitosta. Otaisko mittari täältä? Ui sambare! Eipä mitään. Oopita tuli sitä hyvin. Ei
Nyt saadaan kohta partimittari täältä. Todella vaan huono. Miten se käyttää partimit? Mitä voi vielä käyttää? ニアを処刑しようとするからだ。違う。こいつらは私を本国へ送ろうとしてた。レクス、罠だよこれは。罠？じゃ、ニアが処刑されるって触れは嘘？兄貴、そんなのどうでもいいもん。早く逃げるもん。ご主人が正しいですもん。追っ手が来る確率は高いですもん。そうじゃな、急ごう。まずは町の外へ逃げるんじゃ。 Asurdalla niin sopiva ääni. Mitä se venttili? Joutuiko tässä vetää nyrkeen plussat sinne päässä? No, jos minä nyt menen tarinassa. Ai niin, jos oli kakkonen. Joo joo. Pakoon! Olo paremmin keskittyminen. この炎は… あいつか!
度はドライバーと一緒ってか。炎の貴公子メレフ。メレフ、スペルビア帝国特別執権官メレフ、帝国最強のドライバーにして同じく帝国最強のブレイン、カグツチの使い手。最強かける最強で超最強ってわけか。待ち伏せされていたみたいですね。どうりでやけにあっさりと脱出できたと思ったわい。やはり毛布君には抑えられなかったか。あんたでしょ、私が処刑されるって嘘の情報をレッドスたちの耳に入れるよう細工したのは。良い勘をしているな。そう、君は君で利用価値がある。しかしレックスたちはもっと利用価値がある。少し違うな。水玉色のコアクリスタルは天の聖杯の証。そのブレイドが誠に天の聖杯であるのなら、私にはやるべきことがある。やるべきこと？空を裂き大地を割るその力、二度と世界を焼かせるわけにはいかない。ホムラが世界を焼いただっていい加減なことを言うな。知らないのか、500年前の聖杯大戦での出来事。三つのアルスを雲海の底深くに沈めた伝説の力を。お、やばい、あいかパーレ。三つも、すべて歴史が語る事実だ。わかったぞ、ホムラを戦争の道具にするつもりだろう。誰がそんなことさせるもんか。そのような力を野放しにできないと言っている。嫌だと言ったら、力ずくでも君たちを拘束する。だったら全力で言ってやる。絶対にいやだ。ならばその意志、等しく力で見せてみろ少年。うっとれはびよ。俺たちの力見せてやろう。ウィーストーストあ、電化製品。しっかりして。イーグルアイコン。いいね。いや、ナイスファイヤー。勝った。そうはいかない。ファイヤー。止めろ。燃えてきた。バスや。バスや。バスや。バスや。バスや。バスや。バスや。バスや。Äkki se on vaan kaatu. ブリーズライト。
kakkosella. Kerran kautta tekisi paljon lämää, mutta... No, me ajattelin, että tässä tulee... Aha. Kyllä voitettiin, mutta kävikin. Ei mitä vittu, me voitettiin. Sun pitäisi olla maassa. Mä ajattelin, että tästä tulee sellainen tarinallinen pakkohävi. Nähtävästi tuleekin. これでは。メルフ様、お気を抜かれずに、あの者の力、得体の知れぬものがあります。だろうな。ホムラとかいうブレイドの炎、お前の炎の方がはるかに強い。だが、あれはただの炎ではない。大丈夫か、みんな。なんとかね。あの二人、すっごく強いもん。だよな。このままじゃ俺たち、なんとかしないと。なんとか。あいつの属性は火。火は水に弱い。水。あった。みんな。あと少し走れるか。よし、来い。逃げるか。ホムラ、最大火力いける。はい、あと2回くらいなら十分。もう vitun poraaminen。Pidäppä narusta. Taisi sun plääni aika nopeasti. Läpimärkä.
En pysty taistelemaan.何がです？このメルフ、まさか戦いで手を抜かれるとは。あの少年がですか？そうだろう。当てることもできたはずだ。なのにわざと外した。機転も利くようですね。その気持ちをお前に閉じ込められてたまるか！天の聖杯、あの少年と共にあるのなら、解き放ってみるのもまた一興か。No more of a fire。いずれまた会うことになるだろう。その時には今一度。Hyvin perinteessä. Antaa ne nyt mennä, mutta seuraava kerralla minä kukistan hänet. Otte konai joo desne. Umaku maketa joo jano. Toriaizu, hite jäsni sijo. Moo genkai. Utura moo. Hahi hahi moo. じゃあね。お世話になりました。皆さんの旅のご無事を願っています。では。楽園に行きたいんだ。え？約束したんだ、ホムラを楽園に連れてくって。俺、命を分けてもらったホムラの願いを叶えてやりたい。レックス。だけどホムラを狙おうとしている奴らは多い。それってアルスの数が減って、住む場所がなくなって、それで争いが起こって、争いに勝つためには強い力が必要で、だからホムラ。Rahaa meni tililtä taas. Meni tästä Google Black Plus. そんな争いもなくなるかもしれない。さっきメレフってやつと戦って分かった。俺の力だけじゃホムラを守れない。ニアはドライバーだろ。力を貸してくれると嬉しいんだ。ダメかな。楽園って、あんた本気でそんなヨタ話信じてんの？エレムーティジョラトッホムラからトティスタタロウ、エゴトティスタタロウなら楽園だってだろ。なんだよ、その王子みたいな三段論法は。たく、短絡的っていうか、お人よしっていうか。ホムラが嘘をついていたら、楽園に行くと見せかけて、ある日頭からボリボリ食われちまったらどうすんのさ。ホムラはそんなことしない。頭からとか無理です。お腹壊しちゃう。いや、マジに受け取るか、そこ。水玉色のコアクリスタルは天の聖杯の証か。いいよ、面白そうじゃないか。ニア、お嬢様。私も見てみたくなったよ、楽園。ちょっと上手に入ってみますか。もちろん。緑あふれる天空の大地。Ei tässä voi muutenkaan lähteä, kun sä oot meidän hiileri. Et sä nyt voinu nyt niinku ton tolleen vaan lähteä pois. ごめんなさい。強く巻きすぎました。
No pistit! Puristani saatanasti! Lähdäpäs Rex sinne. Ei siitä. Daibu itami mo hiite kita yo. Nia ga chougou shite kureta kusuri no okage desu. Ne? Homura mo kego? Daijoubu? Daijoubu. Kasuri kizu desu kara. Armu vaan niistä aina sanotaan. きれい。あ。きれいだ。やっぱホムラが起こしてくれた焚き火だからかな。ん?あ、いや、その変な意味じゃなくて焚き火を起こすの上手だったなっていうか、得意技ですから。 Meillä tuli taiteilija. Chapter 2. Aptitude. A tree, or on fire. Nyt asti, nyt alkaa. Chapter 3. お帰りなさい、シン。義経か。天の聖杯の目覚め。誤算でしたか?それとも、まあ僕の脚本には最初から書かれていましたけど。終わってからならなんとでも言えるよね。っていうか義経、あんた小物っぽい。うるさいよカムイ。あら怖い。他の二人はどうした?サトヒコはスペルビアの工場を視察に。 我が愛しの妹はいつもの狩りですよ。きっとまた、たくさんのドライバーが餌食にされているに違いない。例の千本狩りか。コアの数を集めればいいってもんでもなかろうに。聖杯の現在位置はわかるか?誰に聞いてるんです?わかるに決まってるじゃないですか。カムイ。へいへい。現在 グーラ領を町から離れるように移動してますね。町を離れてだと?
そっちには何もないだろう。そのまま外に出るのかもしれん。ああ、それと、なんだ例の定期便、出航したようです。アーケディアでのコアクリスタルの洗礼か。律儀な奴らだ。先にやるか。その件は俺が対処しよう。お前たちは聖杯を追え。了解です。天の聖杯。一度この目で見ておきたいと思っていましたし。ところで、ニアはどうします？所在が知れたのか。ええ。ほら、この交点。波長から見て百個のもの。あは。どうやら天の聖杯と一緒に行動して。ディエダミシャネオ。聖杯と。お前の好きにしろ。なるほど。では、お言葉に甘えて。モノケロス、このまま使わせてもらうぞ。ああ、構わない。シン、あまり無理をするなよ。それなんだも？雲海羅針盤。Ai, terve vaan heppapalo. Enpäs huomannutkaan. Keskityin tuohon kutskeneen. Joo, hei, hei vaan. Terve, terve. Joo, kyllä tää on hyvin edennyt. Tosi eilen pelasin vähän itekseen. Vähän jatkoin tuota tarinaa. Tarinaa eteenpäin. Salvager hikkee. 雲海の地図みたいなもんだよ。ここをこうしてこうやって。今日何年の何日だっけ？新暦4058年の9月5日です。サンキュー。年月日を入れるとね。これは便利だもん。世界中にはここグーラからが一番近いようじゃの。問題は船だな。町からの船は全て軍が管理してますから。まあ無理だよね。同感です。わしには乗れんぞ。わかってるよ。しかし困ったな。船に乗れればいいのかも。トラ、いいとこ知ってるもん。ほんと？グーラのお尻のところで船作ってる人がいるもん。先祖おじいちゃんの知り合いだったウモンっておっちゃんも事情を話したら貸してくれるかも。よし、ダメ元だ。そこに行ってみよう。On kyllä niin söpö noponi toi. Vaan pieni pallero. Karva pallero. Teikki tykkää noponesta. Better up, place where this human guy lives isn't affected by the clergy, ties, is it? Firex ask. Well, I noticed the clergy has been pretty low ever since we went off there, save Nia. It's still low now, right? I was worried about depending on the situation, we might be forced to find different road. Rex, at point! Clergy tides! Can you mark effects on the areas you are able to traverse? Sometimes, clergy may allow you to swim the place that were once out of reach. But equally, it can submerge previously reachable areas, halting your progress. Exactly. So I was wondering whether we need to worry about any of that. Where are we going now? That makes sense. But it's no problem. A bad shipyard of human and not affected by Cloud Sea at all. That's good to know. If it was somewhere we could only reach at the high tide,
We have to rest up somewhere until the clouds rise. That doesn't sound so bad to me. Wrangle, welcome to Vale Earned. Rest in while we wait for the tide to change. No offense, Rex, but your helm isn't always the most comfortable abroad. Yes, you can always have the stretch and lie down next time we visit in the inn at Torigot. For now, though, we go to the shipyard of Yuman. Ja tutoriaaleja. You know how the option to take long rest at lodging facilities. This lets you rest until the tides of the clothes have shifted. If you ever find that your way is blocked due to shifting tides of the clothes, then just go back and have long rest, whether you're tired or not. Since the tides of the cloud sea change every time you have long rest, it's wise to check cloud sea status in the environmental information display first. Oh, and you shall bear in mind that it's not possible to take long rest at every single lodging facility in Alrest. But you certainly can in the one in Torigot, which is just well because Torigot is quite sensitive to the comings and goings of the cloud sea. Nokulia Woods. Pilvet on alapuolella. Jo yläpilve. Alapilve. Pärjättis. Ai. En tii kokeilla. Ei näköjä. Ei. Juu. Helvettiin. Helvettiin. En yritä. Varnax Plung. Joo, terve. Eipä hei. Minä menen tästä. Aika päällä. Miksi mä tulin tänne? Pääskö sitä mennä inniin sitten nukkuun?
きましょう。ほうほうほうほう。何が出るかなっと。よっと。たっ。よっと。Herkästi jää nämäkin biisit soimaan päähän. Varsinkin tämä Torikotin yöbiisi. Oliko Illi. Ollis on rahe. On. Täältä piti ostaa. Aktiiviseksi. Ja se olikin tosiaan lähellä. Kyllä, kyllä. You vote of all selection at the little cell greens, followed by deeds. Your actions will surely be rewarded. Nice. Miten minä pääsen nopeasti tuohon? Kuusteen. Joutuu aina menemään tämän. Onks mulla kaikki? Perkele. Paljonko mulla puuttuu sitä? Buffli. Petlä. Ei kun joo, se olikin tuo toinen.
Kastraveli. Tarvii kävelemään tai juosta. Siirro kyllä reporttaa. Mitä se nyt on? Jos tulee 8 pointtia, niin on pakko. Noumon. Se on 6. Oi paska. Oi paska. Millä nimellä tuo päin pointti menee? Mä haluan kaupunkiin, niin ne menee. Apples Fonta. Mitä muista? Kormutti valmut. Moko. Kolme. Niin nyt. Ah, sinne ei ollut Västerveli. Okei. Okay. Nyt kyllä nopo on käynyt, jos se meillä kävi aikaisemmin.
何が出るかなっと。Oho. Ma se on Brands. Roomakin piti kaivaa. Oho! Tulee enemmän kuin noita kaivuu. Yöllä nää on kiva kämppitä. Molemmat hyppii sinne. Saatanasti. Surprise, surprise. Surprise, surprise. Hyvin harvinaista. Harvinaista pää. Reidata. Mullahan niitä on varmaankin. Tuolla. Nonne. Juuri sopivasti. Kalliita on, jos vittu 10 tonttua maksaa. Marketti, marketti. Joo, tänään oli hyvä. Ja latasin päivityksen. Käyn sitten koneen uudestaan, niin jumalauta.
kaappari äänet rupesi rätisemmään ja paukkumaan. Joutuu Opsin käynnistä tämän uudestaan. No aina hyvin nuo päivitykset. Ei tiedä mikään menee rikki. Help collect Kormutti Vault. Probably after he got injured. Yks puuttu. Ai. Missä on Inni siellä? Longorista, joo. Jes. Oho. Doudayo, jitchan. 19. Atashi no tsukara. Kuppista. Hey guys, why don't we go check out the Workerton Feast? Sounds great. Why exactly? Well, I mean, I don't know if there's... Only there exactly, let's just go and see what it's like. But you don't want to go. Nyt on yläpilveä. Joo, taas. Ihan tänne. On se tehty. Mikäs nopea?
かけるもん。ワクワクですもん。Se on tästä suoraan. En mä tiedä. Näin nyt. Tuo liian. Wow. Oi, Lundberg. Tää on käytetty. Ei oo käytetty täällä. Milnat Solder. Outoni. Jotto. Tak. Jaha. Kahdeksantoista. Okay. Älä tuu tän! Mennä sinne. Sinne vaan. Virkkineitä. Hello, excellent. Yeah.
Tuo kyllä melkoinen sekaamelas. Kaikki huutaa yhtään. Lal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 a. Apotekari Nils, torikot en kormat. Iiä. No päällä. Älä tuvi. On väärää nappi. Miten ne kuuluu? Ja huono ajatus. Harttu Harttina on tuolla. Mennäänpäs käymään. Tuossa. Minna, sitä tunnin vielä pelaa alas, niin tää sitten käy.
Mä tulla Ahimarketissa. Jotto! Tak! Tiri-ri-ti-ri-ti-ri-ti-ri-ti-ri-ti-ri-ti. Jotto! Brought resident of Cho. On korom tässä. Jotto. Tak. Joka ihan kaikki asia. Ei tuon. Mennä potlisippiin takaisin. Grodd Residential Joe. Missä on Grodd? Missä? Varmaan meinaa tätä kylää, että... Jännä sitä sitten näkynyt tuossa mapissa. Ei ole tuossa alapuolella. Oho. Saate! Ichinichi no hajimari da! Ohayou gozaimasu! Kyou mo ganbarimashou! Mitä sanoit? Puhun nippon jo. No se on yläpuolella. Täällä.
tuolla sitten. Helvetti. Se on täällä ulko-ovalla odottamassa. Mitä? On täällä semmosia suunnitelmia. Erinomaiset musiikit. Olen samaa mieltä. En muista Kaifarin nimeä, mutta se oli kyllä... Säveltänyt kyllä hyvät musat tähän. Ehdottomasti. Huhhuh. Ja Torra kertoi asioista. Elevetti ulko-ovelta. Ja Sunori Mitsuda. Taisin vastata musiikasta työsti. Työstä niitä Aisin Kenji Hiramatsu on Manami Kiyotan kanssa. Joo. Joo joo, se oli se kai. Miksi sinulle säveltiin myös muihin Xenopelien musiikin? Joo, se varmaan oli myös näissä vanhemmissa PS2 aikaisissa Xenopeleissäkin.
Tunnen aika parhaiten kuitenkin mestariteoksista Chrono Trigger. Mies vastasi musiikeista siinä pelissä. Aa, no tuota en tiennytkään. Jutto. Tak. Ilmankos. Chrono Triggerissäkin on jumantiset musiikit. Myöskin. Ihan väärää suuntaan. Ojak! Sä, ikimashou? Tak! Yotto! No niin, nyt sillä on sitä peli siinä. Tässä pelissä on varmaan kiva urakka, jos haluaa vetää 100%. On siinä ekassa Xenobladeissa. Siinä kun joutuu uudelleen rakentamaan sitä koloni. Musiko oli. Jutto. Ja sivutehtäviä tietysti. Pitäisikö meidän kertoa vai enkö pitäisi? Hyvä, se on rehellinen olla.
eikä jättää asioita kertomatta. Complete. Reno has returned to Torigot with Norman to pursue her parents. A girl like her is all of no trouble. Päivitettyä. Ui! Lukut avaut. Rabbit attack. Zaatto kunna mun da jo. Ois hyvä. Ingress et. Rescue. Aina näitä lupainikkeja. Eritä raheet! Jossa! Fingers Maxion HP. Olisi hyödyllinen kyllä. Patiakapaali. Din mä.
Paljas! Oho! Näitä on tullut huomaamatta. Onneksi näitä equipmentteja ei ole samalla tavalla, mitä Xenon ykkösessä. Joutuu koko ajan vittu käymään läpi inventoria ja sitten joutuu niitä kiviä laittamaan joka aseen. Ei viiti, kun näyttää hoopeta. Masoba, tuo aika huono. Oho! Renaki on se vaan. Pukki. Eksterit. Menettää sitä renaa siitä. Parempi. Mites nämä meni? Bronze chippi. Tälleen en pysty näitä laittamaan. Pystykö?
日々の積み重ねのたま必要な時はいつでも声をかけてください。Yeah, critical hit. Tehdä. Raid combo. Näitäkin pitäisi tehdä. Kannattaisi tehdä näitä. Oli jo sanonut avattu. Saranaru seichou o mi dandan kotsu ga wakatte kimashita. Block an attack. Pick the nopon. Okei, tässä noponelle puhua. Tulee. Noponic Storm. On se tie vähän. Ei vittu kuusta. Tässä pelaa vaan Tiger, niin saas tota eetteriä. No niin, nekin on käyty läpi. Nyt mä muuten kuolen tähän. En kuollu. Sinä niin ja kuolit melkein. Ai ai.
seurannut esimerkki. Nani ga deru kana to. Kanbarimasu mo. Peruna ei riitä. Mitäs klokkani? Oho. Mites tuon? Siellä on syrään. Uskon tuosta. Voidaan tulla tsekkaa tämän myöhemmin. Vähän perästä, eikö tässä ole automaattia juoksi, mutta onhan tässä. Liikkeessä pitää painaa yytä. Se ruppee juoksi. On kyllä haettu. Tykkään ideasta, että ei ole niinku normaalista, jos voisi olettaa, että tämä on niinku meri. Tämä ei ole ihan perusmeri, kun tämä on pilvimeri. Onks mulla... Oh! Ude ga naru ne!
Vittu se eka tulee niin nopeasti, ei kerke paina. Jaha! Semmoinen. 16. Nokkipäkkiä tulee paljon.誰だも人が仕事中だってのに騒がしいやつもってなんだトラじゃないかも久しぶりもおっちゃんあ久しぶりも1年ぶりくらいもうんちょうどそのくらいも1年見ないうちにずいぶん大きくなったもいわゆる成長期ってやつだもお供もたくさん連れておっちゃん、レッドの人たちは、お友じゃなくて、お友達も。兄貴、この人がウモンのおっちゃん。先祖おじいちゃんの昔の研究仲間で、船を作るのが得意な人なんだもん。こんにちは。こんにちは。お世話になります。そうか、トーラのお友達かも。お友達が増えるのはいいことも。トラ、立派になったもところで、今日は何の用でここに来たも実は、ウモのおっちゃんに船を貸してもらいたくて来たも船船だったらトリゴの港にたくさんあるもなんでわざわざこんなとこまで来たもそれはもしかして金がないもそう実はトラ人工ブレードの花を作るのに全財産使っちゃってすっからかんなんだもん気分転換にちょっと船旅したいなーなんて思ったんだけども船代がトラさんすげえ豆腐らや適当な嘘が出てくるもんだね
仕方ないだろう。トリゴから逃げてきたなんて言えるわけないじゃないか。まあそうだけどさ、トラなりに考えてくれてるんだよ。人工ブレイドって先祖さんたちが研究してた？花ですもん。よろしくお願いしますですもん。おお、これがその、いやーすごい、もさすが先祖さんの孫も。よし、わかったも。そういうことだったらいつでも船をと言いたいところだけど、今は無理も。なんでも？実はこの船、まだ作ってる途中なんだも。あとちょっとで完成なんだけど、材料が足りなくて作業が止まってるもん。Sitten keräämään materiaalia. そうも、山より高く、雲海より深い、深刻な理由だもん。つまり、材料があれば船を完成させられるってことだよね。まあ、Angelpom Grampepon. Hieno termi. Ongel. じゃあ、俺たちでその材料を集めてきたら？もちろん、急いで船を作って貸してやるもん。やったー！急いで行こう！Niillä on hauska tapa, miten ne puhuu. わかったもん！みんなで材料集めに行くもん！Chapter 3. Mutta joo, olisikohan siinä hyvä, hyvä paikka laittaa baussi. Pieni baussi. Tää on pieni ja pieni, jatkaa ensi kerralla. Aha, no, ei tarvik. No, se on te. Basil Tree. Tuo Basil Tree on kyllä aika hyvä nimi. Nimi puoli. Ei tarvikkaan mennä, ei, tota... Mennä tota hakemaan materiaalia, kun löytyy jo. Joo. Ai jaa, Diamond Oak. No sitä ei. Sitä ei. No sitä pitää.